Moi! Minkälaisia haasteita Pohjois-Karjalassa asuvat maahanmuuttajat kohtaavat? Moi-hankkeen yhteisövlogityöryhmä järjesti ryhmäkeskusteluja, joihin osallistui alueella asuvia maahanmuuttajia. Keskustelujen perusteella rasismi on yleinen ja kestämätön ongelma. Esiin nostettiin esimerkkejä elävästä elämästä. Koulutustaso, työkokemus, osaaminen ja motivaatio eivät näytä edistävän maahanmuuttajien työllistymistä Pohjois-Karjalassa. Vaikka henkilö on täysin pätevä avoinna olevaan työpaikkaan, on erittäin epätodennäköistä, että hän saa edes kutsua haastatteluun. Valintoihin voivat vaikuttaa tiedostamattomat ennakkoluulot, joiden minimoimiseksi voitaisiin hyödyntää esimerkiksi anonyymiä rekrytointia. Myös kielitaitovaatimuksia voisi monissa tapauksissa madaltaa työtehtävän hoitamisen siitä kärsimättä. Se, että maahanmuuttajille annettaisiin mahdollisuuksia olla aktiivinen osa yhteiskuntaa, voisi lisätä ymmärrystä ja vähentää rasismiin liittyviä ilmiöitä. Se rakentaisi myös monikulttuurista työelämää. Rasistisia ennakkoluuloja osoittavia kommentteja kuulee tyypillisesti sosiaalisissa tilanteissa. Tää helkkaria tuo täällä tekee. Hi. Hi, friend. Where did you come from? Well, I came from Utra. Yeah. Yes. But I mean, which country do you come from? And what are you doing here? Drinking some coffee and waiting for my friends. We have a meeting today, so chilling. You mean what I'm doing here in Finland? Yeah. Hey, but I think you are quite okay. And welcome to Finland. But well, I'm not racist, but mostly they are the other ones. They are. Sori. Parkkipaikka oli tosi vaikea löytää. Kuka se oli? Maahanmuuttajat Pohjois-Karjalassa kohtaavat rasismia myös julkisissa paikoissa ja palveluissa, kuten julkisessa liikenteessä, virastoissa, pikaruokaloissa, liikuntapaikoissa, yökerhoissa, puistoissa ja niin edelleen. Rasismi voi olla suoraa häirintää tai esimerkiksi ulkonäön ja pukeutumisen kommentointia, jonka puhuja osoittaa omalle keskustelukumppanilleen, mutta jonka myös rasismin kohteeksi joutuva kuulee. Näihin tilanteisiin puuttumatta jättäminen viestittää rasismin hiljaista hyväksyntää. Maahanmuuttajat kokevat voimattomuutta rasismia kohtaan. Jotta Pohjois-Karjala olisi paikka, missä ihmiset haluavat jatkossakin asua, on rasismiin puututtava kaikkien toimijoiden voimin. On tärkeää tunnustaa, että rasismia on, vaikkei sitä itse kohtaisikaan. Ei kuitenkaan riitä, että rasismille todetaan olevan nollatoleranssi, vaan rasismin tunnistaminen ja siihen puuttuminen vaativat konkreettisia, jatkuvia ja toistuvia tekoja.